No morsotar kaikille, se kyllä pitää taas. Tervetuloa jälleen Survival Gamesin pariin, Mindplexiin. Ja tänään on se hetki, nyt on se hetki, kun meikäläinen ottaa vihdoin uuden kitin. Ja mä oon päätynyt siihen tulokseen, että se tulee olemaan Barbarian. Vaikka teillä oli ihan muitakin hyviä ehdotuksia, miten mä saan tän kitin. Sainko mä sen kitin? Ei, mä taidan Barbarian vihdoinkin, joo. Teillä oli ihan hyviä ehdotuksia, mutta kannattaa olla esimerkiksi Assassini ja kaikkia tällaisia hyviä kittejä, mutta mun mielestä tämä Barbarian vaikutti mielenkiintoisemmalta tällä hetkellä ja parhaimmalta. Kyllä mä halusin nyt ottaa tämän tällä kertaa niinkö ns kokeilu. Hui, okei, hienosti pätkässä alussa tää peliserveri tai netti, en tiedä. Mutta niin halusin ottaa tämän Barbarian kitin nyt kokeilua ja katsoa, että minkä näköistä hyötyä tästä on. Ja sitten jos joskus tulee niitä gemejä tarpeeksi ns kerättyä, niin voimme sitten kokeilla esimerkiksi sitä Assassin kittiä tai mitä nyt muuta siellä onkaan tarjolla. Mutta näillä mennään tällä kertaa, toivottu auttaa mun tiimiläisiä vastaan, koska ensin viime pelissä mä hävisin kahdelle tiimiläiselle. Ja mä en tiedä, että olisinko mä vaan voinut jopa peräti voittaa, jos mulla olisi ollut, ei olisi ollut tiimiläisiä vastassa niin sanotusti. Mutta miten tätä kittiä ajetaan? Sainko mä tämän kitin? Mä ainakin toivottu, että mä saan kitin ole otettu, mutta katsotaan, en ole varma. Täällä heti näkyy joku hieno pelaaja, jolta voisi ryövytä sen kaikki tavarat todennäköisesti. Sillä ei ole mitään, sillä ei ole armoreita päällä, niin en tiedä, onko sillä mitään, mutta katsotaan. Katsotaan, miten käy. Okei, sillä kyllä siellä vissiin pihviä oli tätä soppaa, mutta ei oikein mitään muuta hienon näköistä tavaraa. Oho! Joo, okei, mulla taitaa olla Aksemän kitti! Jehei! Vuhuu! Jes, mä siis siitä huomasin sen, että se heitti tämän kirveen menemään. No, ensi kerralla sitten se Barbarian kitti. Se viimeksi kun mä yritin tuollaista kittiä äänes hommata, niin semmoisikin mä vaan right-klikkasin sitä ja mä sain ostettua sen. Mutta näköjään tällä kertaa, kun mä hakkasin kaikkia näitä nappeita siinä näkyy, niin ei näyttänyt toimiva. Ikävä kyllä. No, mennään nyt tällä kitille, koska mä oletan, että Barbarian kitillä ei pysty heittämään mitään kirvestä. Mennään tällä ja katsotaan, miten tässä käy. You will never know what happens. Tuo kyllä kuulostaa yhtään oikealle. You never know what... Joo, kyllä, joo. Katsotaan, olisiko täällä mitään hienoa Anno, tuolla yksi arkku, jotain hienoa yllätystä, miksi tänne kantti uida niin tämä hyvin pitkä matka. No tuolla oli kypärä, jee, nyt mulla on yksi kypärä enemmän, jee, jehei, vuhuu. Niin siis mulla on ollut kypärä aikaisemmin, joten ei se niin huono löytyä. Ja täällä löytyy vähän kinkkuakin esimerkiksi, niin silläkin saattaa tehdä jotain. Täällä löytyy, no, pihviä ja kaikkia ruokaa nyt vastaavaa nyt löytyy, mutta missä aseet? Missä nämä arkut? Missä hyvät tavarat? Missä mikä, en tiedä. Tää kivinen, ei tää kyllä kivinen, vaan siis tää puinen kirves ei tosiaankaan mikään liian hyvä ase ole, tuolla on pelaaja. Mutta eiköhän tällä niinkö jotakin saa aikaiseksi. Ehkä se olettaa, mutta tuo pelaaja mä en nähnyt sitä. Katsotaan, olisiko täällä mitään hienoa tavaraa. Mennään silleen kyykkyyn, että se ei tajua ottamaan täällä. Kuunnella. Ainakaan kuulla, että ovi olisi avautunut. Hei, täällä löytyy pöksytkin, mutta mulla taas olla pöksyt. Jep, mulla on pöksyt itellä jo. Ja täällä, oi, nyt muuten löytyy vähän parempaa tavaraa. Äkkiä se tottaisi pelaajia tulla tänne ja ota käyttöön se. Esimerkiksi se, joo, se vaihtaa sen siitä. Noin, kato, nyt on astetta parempi paremmat tavarat, ja näköisesti pelaaja on täällä. Okei. Hei, mitä mies? No niin, nyt se kuulee tähän, jekku, oho, jekku, jekutettiin sua! Oho, en jekuttanutkaan sua. Sulla on pitkää koura! Mä melkein sekoisin tuossa. Mutta mä tämän pätkän tuutte näkemään, koska mä en halua leikata tätä hienoa pätkää, missä mä nostun kusemaan tuon Barbarian kitin ottamisen. Mutta mä heitän toisen matsin tähän perään, joten me nähdään kohta. Okei, tällä kertaa mappina toimisi Aztec Island. Katsotaan, miten tää sujuu. Eli Barbarian kitti täältä talloteen. Näin, nyt ei enää tarvitse ostaakaan niin kanssa. No nyt me ei muuten nähdä, mitä tuo tekee. Eli 75% tekee damagea noihin lähellä oleviin vihollisiin, ja right clickillä tekee blade. Vortex-nimisen abilityn. Eli se vissiin, mä en tiedä mitä pyöriä tekee damagea lähellä olevalta, joku vastaavan kaltainen se oli. Mutta ei siinä, katsotaan mitä tää menee. Okei, tässä heti keskellä, että on joku enchantment table, tuota ihan hyvä käyttää hyödyksi, jos päästään sinne asti, että saadaan leveliä ensinnäkin hommattua. Mutta joo, katsotaan mitä tässä tulee. Eli tosta näin eteenpäin. Tästä löytyy, heti löytyy kengät ja kypää. No ei sano mitään, mutta tätä servulagiittia saatiin vaan miekka käyttöön. Ja nyt enää olla hyppimään, kuten mä äsken taisin melkein tehdäkin. Siinä niinkö hyppimistä ei seuraa yleensä mitään hyvä, katsoisiko täällä mitään. No täällähän löytyy heti niinkö chestplate ja kypärä, eli kantti ihan pysähtymään. Kantti pysähtyä tuossa ensimmäisen chestin kohdalla, katsoisiko täällä mitään hienoa tavaraa. Mä en tiedä yhtä, että seuraako mua kukaan tässä takana päin, mutta jos seuraa, niin... No niin, no seuraa sitä heti joku jätkä. Se käy kehinosti, jos lähtee meikälässä seuraamaan. Kuolepan, hei. No niin, kato, ei kannata lähteä seuraamaan, käy nui. Varoitus. Ei. Nimittäin aivastusvaroitus. Tällä otettiin kompassi ja lumipallo, no niin.
hyvälle näyttää. Mitkä armorit mulla onkaan päällä? No itse mulla on vaan kypärä ja chestplate. Hetkinen. Itse mä niin mä en saakaan mitään sieltä alusarkosta tavaraa. Tai siis en saanut niinku mitään suojaa. Koska tää servu, no joku otti nopeampaa ja servu näytti se vähän hitaasta. Jotain sen tyylistä, en tiedä. Tällä löytyy ihan, näyttää ihan hyvää tavaraa olevan. Mä en vittu tuota Blade Vortexia käyttänyt ja niinku testata, että minkälainen se on. Ihan vaan siis sen takia, että jos mä nyt käytän sen, niin siinä saattaa olla cooldown, jos joku käy päällä, sitten mä saatan ehkä kuolla sen takia. Kaikki on mahdollista. Jota mä sain yhtä hyvän kypärän ja yhtä hyvän chestplatein ilmeisesti, kait, joo. Miksi täällä tulee niitä tavaroita, mitä niinku normaalisti tarvis, mutta nyt ei tarvitse. Just niinku näitä chestplateja, kuten huomaatte, tulee paljon, mutta ei koskaan tule silloin, milloin tarvittiin, vaan nyt heti kun mulla on näitä, niin tulee koko ajan chestplate. No nyt tuli kengät, kyllä niillä kurmaan jotain tekee. Mitäs täällä arkissa löytyy? Täälläkin mulla on niinku kolme näitä chestplateja ylimääräisenä, kaksi kultaista kypärää. Niinku, yrittääkö tää peli viestittää jotakin, vai mitähän tässä oikein on käynyt? Katsotaan, missä se lähin pelaaja. Katsotaan ihan kohta. No täällä löytyy taas kengät. Hienoa. Eli mulla on puinen miekka, jos pistää se tuohon, kompassi tuohon, ruokaa vähän tuohon, noin. Syyä vähän ruokaa, niin saa ehkä, jos joku käy päälle, niin saa vähän regeeniä. Katsotaan, 62 blokin päässä on kyllä lähin pelaaja. Eli ei kyllä kovin kaukana todellakaan. Tää mittarikin pyörii viimeistä päivää. Ei nyt löyty taas yhtä. Mulla on niinku täys chain setti kohta. Katsotaan, kompassiakin löytyy ihan mukavasti. Ja nuolia mulla on 4. Mulla on bovia, ei mulla bovia tainnut olla. Okei. Okay. No siinähän sellainen just niinku missä tarvitaan. Katsotaan, nyt muutos aika paha, jos kukaan ei viisi päälle, mutta ennäköön käyn. Hienoa. 60 blokin päässä on taas lähin pelaaja. Mennäänkö nirhaamassa? Oho, ei kannata avata arkoja tällä kompassilla, kun käy huonosti. Okei. Okay. Tässä tulee interesting, katsotaan miten käy. Hei, tuolla on kaksi tyyppiä, onko noin kavereita tai jotakin? Katsotaas. Saattaa muuten olla. Ei, mä en näe, kun ne ai, toi muuten varmaan käy kipiä. No niin, nyt käy tähän nirhaamassa ne kummatkin. Hei hei, mitä mies? Tosta Blade Vortexi, bum! Tekee se yhtään tämän käytön. No niin, kuolee. Mä saankin, että jätkä ei sut kuolema. Nyt tuolla on tuo heppuli, joka yrittää mennä epätoisesti pakoon, mutta ei se tule onnistumaan siinä. Se on meikäläistä kiinni. Mulla on sitä povi. Jos mä pääsen tarpeeksi lähelle. Mutta se... Teikö tuolla se menee? Kato, jos ei vasta pysähtyisi, niin mä voisin vähän nirhata se. Hihihi. Tosin, jos sillä on HP-ta, jos sillä on ruokaa yhteen, niin se saa HP-t täyteen aika nopea veikkaisin. Katsotaan. Ja tuossa kun arkku. Tuossakin on tollanen chestplate. Nyt. Heitä mun turhat roskat tänne. Hyi. Tonne. Oliko mulla kenkiä? Olihan mulla kengät. Housuja ei näytä olevan ollenkaan. Okei, tuosta sinne päin. Ja noni, näillä mennään. Ruoka varmaan kattaa vettä vähän naamaa. Missä muuten on se subdrop? Katsotaas. Tää tosiaan näköjään näyttää, että uusi kompassi pelaajatkin, vaikka subdroppi menossa. Niin ei tarvitse... Enää, tai niin nyt pitää se valon mukaan suunnistaa sinne subdropille, mutta muuten näyttäisi toimimaan ihan jees. Okei, katsotaan missä olisi lähin pelaaja tällä hetkellä. Se on Danite 0567 blokin päässä, eli jossakin suunnin piirtein. Häh? Mitä? Mitä ihmettä? Okei, nyt se on 128 blokin päässä, sehän oli nopea mies. No ei nyt löyty hostkin viiden, no nyt meillä on täys armorus, ettei enää kyllä todellakaan mitään parhaimpia armorita on, mitä voi löytää, mutta kuitenkin kyllä näillä pärjää nää ensi alkuun. Katsotaan, mitä tästä tulee. Eli täällä arkussa näyttää kyllä yllättävän paljon tuossa tavaraa, mitä ei kukaan. Miksi mä itse otan näitä nyt talteen? Hyi, mä tarvin näitä. Hyi. No niin, eiköhän näillä pärjätä näin ensi alkuun. Se oli ihan hyvä idea, että heitetään nuo. Mitä nyt? Mitä se meni? Mulla tavat ajatus taas katkeili ihan täysin, se oli ihan hyvä, että heitetään turhat tavarat niin arkkuin piiloon. Tai se ei piilo, mutta ylipäänsä poissa, niin jos joku kuolee, niin saadaan niin kaikki sen tavarat nopea, että alkaa siinä niin paikan päällä heittää niitä tavaroita. Niin että jos joku kuolee, saadaan se kaikki sen tavarat maasta, päästä äkkiä pakoon ja sitten katsotaan, mitä saatiin. Verrattuna siihen, että aletaan sen paikan päällä heittää tavaroita pois, niin kuin meikäläinen on aikaisemmin tehnyt, niin siinä saattaa mennä aikaa ja välillä joku saattaa esimerkiksi päästä selkään ja sitten se on pelin loppu siinä vaiheessa. Jee, teidän teitä, joka taas hävitä mun inventorissa saman tien, kun mä otin sen. You cannot move to rovio, okay, mä en voisi ottaa sitä inventori, hienoa. Hitto, kun täällä nämä pelaat koko ajan katoilee, tai mä en löyä ketään. Ehkä onko tässä vaan sokeasti järjettä kompassia ja tuotettu kuuta jo pysähtyä jossakin vaiheessa ja sitten vasta käy päälle. Katsotaan, mitä tässä tulee. Okei. Ei lähde käytä sitä Blade Vortexia. Hei, nyt oikeesti, hei. Hei. En ole vielä päässyt Barbarian kittiä käyttämään maksimipotentiaaliverolla. Toivottavasti mä en pääse yhtään hyötymään. Yhden taistelun pystyn käyttämään, mutta ei sekään vaikka ole mikään liian hyvä olevan, mutta ehkä tästä joku päivä vielä tulee jotakin hyötyä olemaan. Katsotaan. Okei, ja arkut riifillä minuutin päästä ja tuolla yksi pelaaja. Ehkä näkikö se, mutta se näki, mutta hienoa. Ehkä se tajuaa, että mulla on miekka täällä piilossa. Hihihi. Hei, älä nyt lähde pakoon, hoi. Hei, hoi mies.
Älä nyt lähde sinne, tuu tänne takaisin. Mene sinne, joo, laava vaan. Laavaan vaan. No ei sitten. Tuut sä päälle. No sullakin on joku hieno tollanen ability, mutta haluat sä oikeesti ottaa sen riskin, että mä ammun sua selkää. Oho. Nyt niinkö, nyt on kyllä tähtäistä ihan surkia. Ihan se käy päälle. Mene. Juokse, ukko, juokse, hyvä mies. No niin, mulla on Blade Vortexi taas latautunut. Katsotaan, jos mä saisin sen kiinni, mä uskaltaisin käyttää sitä. No, sinähän juoksee nopea tai jätkä. Tai niinkö, tähän niinkö sen kunnon trikki ninja. Pitää oikeesti väistellä ja kiertää kaarta. Noni, nyt. Oho, sinäkin käytät sen oma abilities. Äläpä nyt hei, lähe mihinkään sitä. Nyt sinne. Sinä oot, siis tää on todella kestävä sitkeä jätkä. Mä en ties kuinka monta kertaa on sinun lyömään tää nyt. Ja se ei vaan suostu kuolemaan. Sillä on vissiin todella vähän HP tosin, kun se ei jää suoraan tappelemaan päälle, mutta ei voi mitään. Mä en vittu povillakaan tähtäilemään, siis jos mä missaan, niin tää jätkä pääsee niinku täysin pakoon. Oi, mä os... Jaa, se tippu, se kuoli ja tippu siihen, hoho. Okei, hienoa, tuota missä lähin pelaaja, onko se kovin kaukana? 96 prosenttia pääsee, tässä on vähän aikaa. Eli äkkiä ruokaa naama. Oho, ei saa vaan ruokaa. Mä oon vielä kyykyssä tässä, niin on vähän isompi mahdollisuus selvitä. Oliko se mitään muuta hienoa? Ei näitä ole. Siis tollakin oli ihan täyttä roskaa niin suurimmaksi osaksi. 137, joo, tuohon jatkaa kyllä matkaa ihan reilusti. Nyt heitetään tätä turhaa shaipaa pois, niin kuin tähän tyyliin. No ei, kinkku ei ole turhaa. No ei tuoka kyllä välttämättä turhaa. Nuo, tuossa toi lumipallo. No ne voi itseasiassa olla tuossa. Mulla on aika kaksi povia. Okei, näillä mennään näillä näkymin. Ja mä saan vielä paremman miekankin tältä, hienoa. Missä nyt on lähin pelaaja? Compass Breaks! Olipas hyödyllinen kompa. Mä oon aika uusi täällä, hyvä. Lähin pelaa 93 blokin päässä. Kyllä tässä uskaltaa vähän aikaa liikkua. Hei, mihin se tulee? Mitä tulee? Naputusta tai tuota ihme ääntä kuuluu, mutta mä en näe sitä. Mennäänkö se tuonne, missä näette tuolla kaukana? Mennäänkö se sinne vai mihin se menee? Ei näe, niin ei voi sanoa. Hienoa. No se subidroppi meni sinne sitten. Ehtikö kukaan muu käy hakemassa ja siitä en kyllä yhtään tiedä. Täällä on niinkö meikäläisellä siinä näköjään kaksi pelaajaa jäljellä vielä, että katsotaan mitä tässä tulee, mitä tässä käy. Eli ensin otetaan tämä miekka. Oho, ei vaan. Tämä miekka, näin, saatiin Sharpness E. No niin, tää on ihan hyvä, vähän parempi miekka. Nyt katsotaan muuten, onko täällä mitään Ei, täällä on yksi pelaaja, jolla on myös ensin otettu miekka. No sehän käy päälle, sehän käy kunnolla päällä, mutta ei sun pitäis selvitä meikäläisen miekasta. Mä osun sun monta kertaa enemmän. Mutta se ei näköjään riittänyt, koska tuolla näytti olevan kyllä astetta paremmat arboritkin. No, se oli lyhyt. En mä tää olisi kovin lyhyt, mutta se oli kuitenkin... Se matsi oli siinä. Vihdoinkin saatiin Barbaren kitti ostettua ja päästiin pelaamaan. Jees! Jatkossa tuota kittiä varoin todennäköisemmin pääsee sitten vähän niin enemmänkin käyttelemään. Mutta... Meikä tuolla lopettelemaan tämän videon taas tähän tällä kertaa, joten kuten tällaisessa spiritti videosta, muistakaa tykätä siitä, jättäkää sitä kommenttia alas. Ennen kaikkea, jos tässä vielä tehdään, niin muistakaa tilata kanavaa. Mutta hei, pienemmittä puheita, se on Glyffi, moro!